Tervetuloa kaikki takaisin. Mulla on ollut pitkä breikki tässä, se on johtunut ihan työkiireistä ja sitten on ollut vähän niin kuin, että ei ollut oikein mitään videoita vaan niin. On ollut pientä breikkiä ja nyt sitten vihdoin ja viimein palataan takaisin. Mä ajattelin tänään nauhoittaa useamman videon ja tästä se lähtee. Eli mä oon hankkinut joku kuukausi sitten tällaisen pelin kuin Wingspan. Tämähän löytyy lautapelinä. Ja mä en aio tässä videossa käydä tämän sääntöjä läpi. Mä pistän tonne linkin tonne deskiin. Saatte sieltä mennä kattoon. Mä laitan vaikka pari eri videolinkkiä, niin saatte mennä kattoon, kuinka tätä peliä pelataan, mitkä on säännöt. Että lähdetään suoraan pelaamaan sen kummemmitta puheitta. Tämä peli on yksi mun favorite-peleistä tällä hetkellä, lautapeli areenoilla. Laitetaan muuten tänne vähän helpompaa. Otetaan itse asiassa nää pois. Laitetaan nan tonne. Laitetaan tohon ai normaali. Me ollaan tämä. Ja täällä on kaksi vastusta. Tää on tietokonetta vastaan. Tätä voisi pelata myös. Voisi pelata myös online. Se on pelannutkin tätä. Remote Play Together vai mikä se versio on. Mut joo. Tästä lähtee 8 rundia. Tässä alussa valitaan nämä linnut. Mäpä katson, mitä täällä olisi. Täällä olisi yksi kaislikko, vesilintu, when activated, no toi on ihan jees. Tuossa olisi tupla madolla. Drive vehicle starting. Aha, tässä saisi nostaa kortteja, laputusvehje. Toi on hyvä, ton mä otan. Ja sitten The Mississippi Kite, Roll Dice, Bear the Feeder. Tääkin olisi aika hyvä, että on saisi tonne heinikkoon. Ja sen saisi... Itse asiassa mä saan nämä molemmat tiskiin tässä. Toi olisi hyvä, että tuolla saisi bonuskortta. Katsotaan, mitä bonuskortteja täällä muuten on. Birds with berry parts in their names. Okei, no mitähän mulla nyt täällä oli. Northern Carolina, Mississippi Kite. Ei ollut kyllä mitään näihin. Tuollaisella munapesällä tai tuollaisella, mikä toi on. Pitäisikö ottaa tää 4-5 lintua? Kumpi ne on sitten paree? Otetaan toi 22% linnoista. Otetaan toi. Toi ei ole kyllä mikään hirveän hyvä. Sitten pitäisi keksiä safkat. Me tarvitaan toi. Ja sitten tolle me otetaan vaikka... Otetaan rotta. Siitä lähtee. Sitten vastukset tuolla miettii. Tässä on vaan ihan muuten vaan. Voi vitsi, mä en huomannut katsoa näitä bonusjuttuja. Muuten vaan laitoin noin pari vastusta, että saadaan vähän jotain kilpailullista juttua. Eka rundi lähtee, okei. Pelataan tää ekana tiskiin ja maksetaan noin. Se on siellä. Northern Cardinal. Tähän löytyy lautapeliversiona tää ja suomennettuna lautapeliversiona. Mä luulen, että se on tällä hetkellä verkkokauppoissa loppu. Ja syy siihen, että se on loppu, on yksinkertaisesti se, että tää on aivan sairaan hyvä peli. Sitten pistetään tää ja maksetaan se tuolla rotalla. Ja nyt on kortit pelattu kädestä. Mississippi Kite. Oliko kukaan ottanut vielä tuolta feederistä, mitä on sieltä yksi hävinnyt? Otetaanpa, mitä täällä oli täällä tarjolla? Täällä olisi... Lay one. Toi on aika kova. Ui vitsi, se muni. California Quail. Mitäs mun piti kerätä? Body Bart sen mun piti kerätä. Grasshopper Sparrow. Tää olisi ehkä vielä parempi. Ainut vaan, että tää munis aivan jumalattomasti. Toi puoltaisi ekan rundin tehtävää. Draavataan itse asiassa toi. Toi menisi vielä tuonne munakenttään. Otetaan toi. Toi on aika halpakin. Draavataan se. Mitäs sinne tuli? Tukkikortti, okei. No me ei olla kiinnostuttu. Mä en tiedä, mä en ole se tukkikorteista pelin alus kyllä. Mä haluan, että tää engine lähtee pyöriin tässä pelin alussa.
Sitten otetaan tuolta jotain. Otetaan itse asiassa tollanen ja... Niin, nyt saisi... Häh? Ei, kun niin saisi kortilla nostaa lisää, joo. Ja sitten me saadaan yksi tollanen kirsikka vai mikä tuo on. Ja otetaan se nousi tuonne. Tässä on muuten pikkusen erinäköinen, mitä siinä lautapeliversiossa. Sitten lautapeliversio löytyy täältä. Tämähän on niin kuin lautapeliversion luukki. Se on mikä toi? Ah, niin, täällä näkee noi tekstit, okei. Mutta mä tykkään enemmän taas pelata. Tää on kivempi. Ja sitten täällä on näillä muilla pelaajilla vähän erilainen tausta, että jos haluaa vähän vaihdella tätä omaa tausta, niin sekin onnistuu. Joo, sitten mä pitäisi saada tämä tiski ja se vaatisi yhden muna. Ei kai siinä mitään. Laitetaan munia kehiin. Likeny bird. Laitetaan tolle pari munaa. Hei, mä en huomannut katsoa, oliko tää. Ei ollut. Tollanen pesä. Ei ollut. Ei me tarvita enempää munia. Sitten me saadaan rollata noin nopat. Ja siellä ei ollut. Siellä ei ollut noppia, mutta saatu rottia tuolla abilityllä. Okei. Kolme rundia jäljellä. Me saadaan edes yksi lintu tänne. Ja maksetaan se tolla. Ja sitten maksetaan tuo muna, niin saadaan se tiskiinkin. Grasshopper Sparrow. Nyt rupeaa vähän kone pyörii. Onko siellä muuten nyt käydä vilkaisessa, onko siellä? No nyt siellä olisi pari noppaa ulkona. Voitaisiin ottaa tää, niin me saadaan vähän tuohon ekan rundin juttuun. Lyödään tonne pari munaa ja lyödään tonne yksi muna ja sitten rollataan ne. Niin kuin aivan niin, tässä oli tämä vielä. Laitan tonne se. Sitten rollia. Ei tullut maisseja. Höh. Olisi saanut vähän ekstra pinnoja tolle. Sitten on viimeinen. Ei. Vielä on yksi rundi. Mitäs me nyt tehtäis? Mitäs täällä oli tarjolla? Hei, täällä on tällainen. Tuo olisi pretty cheap. Ja silloin vielä toi tähtipesä. Toi me halutaan. Toi me halutaan. Rava yksi, jos teet, niin diskaa yksi. Endi. Rundin endis, okei. Otetaan toi. Korttivetonen draftipeli. Ja sinne tuli sitten mikä? When played, bonuskortteja. No niin, me saatiin kaksi pinnaa, splitattiin ykkössiä. Ja täällä me ollaan hyvällä mallilla. Meillä on toi bowlinesti. Munia, hetkinen. Se on tämä. No toi kannattaa lyödä ihan täyteen, jos ei mennyt mitään muuta saada. Me haluttaisiin tää pöytään. Meillä on joku yksi kirsikka, me ei saada tuplaa. Tuplaa, tuolta me saadaan. Tuolta me saadaan. Otetaan kala. Ja sit saadaan kirsikka. Kiitos. Me saadaan tää tänne ja saadaan vähän ehkä korttejakin jossakin vaiheessa. Mitäs täällä on? Onpa kallis. Niin, tää pystyy veivaamaan noita alueita. Spotte Oulu. Tääkin on hyvä. 5 pinnaa. Mut pelataan tää. Tää on tosi hyvä. Tää on oikeesti todella hyvä. Yhdellä kalalla 5 pinnaa ja tähtipesä. Eikä tarvi maksaakaan nyt munaa, kun tää tuli ekana tonne. Katsotaan, mitä me saadaan. Meidän pitäisi nyt raavata jotain. Otettaisiko blindina tuota pakasta vai otettaisiko ruokaa? Otettaisiko ruokaa? Me haluttaisiin tänne vähän lisää. Munia meillä on jo kentässä. Mitä me tästä saataisiin? Hei, me voitaisiin saada nyt tämä. Laitetaanpa munia. Saadaanko muuten? Joo, me saadaan tuohon tehtäväänkin sitten. Lyödään tää täyteen. Tää täyteen, sitten lyödään tonne tonla ja sitten rollataan 4 noppaa. Ja ei saada yhtään maissia. Tai rätsejä, mitä noin nyt onkaan. Voi luoja, huono tuuri. Okei. Onks tänne tullut mitään uutta?
Tukka alle, saat yhden raavin. Okei, okay. When player, tosias bonuskortteja. Ehkä me raavataan blindina. Lyödään yksi. Joo, heitetään yksi muna menemään, niin me saadaan. Ei. Korjaan. Ei tosta. Kerta toi oli tähtipesä. Käytetään uudelleen ja heitetään tosta. Joo, näin. Jaa. Sitten draavi. Toi ei ole mikään hyvä. Tästäkään mä oikein tykkää. Otetaan blindina. Mikä tuli? Höh. On 9 pinnaa, hei. Toi on aika kova. Ja Geina 1. Tää on hyvä. Tää menee mihin vaan. Tää on hyvä. Vähän kallis ehkä, mutta... Aha, se kätsää ne tänne. Mä luulen, että saa käteen. No, toikin on ihan hyvä. Sit saisi draavata vielä lisää. Nyt draavataan. All player gain. One fish from supply. Toi on tollanen. Tota me ei haluta pois. Pistäänkö tää pois? Tuolla kyllä saisi, mutta täällä saa kaikki. Osprey. Joo, hetkinen. Toi diskataan. Joo. Eli toi oli draava 1 ja diska 1. Jes, sitten 3 rundia. Mikä meidän ruokatilanne on heikko, me saada kumpaakaan. Pläjäytetään toi. Mitä? 4 rottaa. Pannaan, hetkinen. Me ei haluta tuolta pois. Ei kun, tuolta me voidaan pistää pois. Joo. Mitä mä sekoilen? Se on korteilla eikä munilla. Okei, no joo. Rirollataan. Ja me halutaan. Toukka ainakin. Vitsi, kun ei viitti heittää tuota toista. Me pidetään noi kortit kyllä. Tosta me saadaan kirsikka. Tulee kyllä pariton numero, mutta ei sen haittaa. Kahella siis täältä saa vaihdettua mihinkä vaan. Mihinkä vaan. 2 rundia jäljellä. Luulen, että me joudutaan raavaan vieläkin. Joo, me joudutaan raavaan vieläkin tuolta ruokaa. Jaa, kyllä me pelataan toi. Otetaan toi toukka. Ja sit saatiin kirsikka. Nyt me saadaan toi tiskiin, eikö? Joo, saadaan. Saatais toi toinenkin, mutta se on vain 9 pinnaa. Me halutaan konetta pyörittää mieluummin. Konetta mieluummin. Hetki, mikä... Nämä molemmat sellaiset vääriä pesiä, ei saada mitään lisää. Katsotaan muuten, että noi pesät on täynnä. Tonne menisi vielä 1. Meillä on 6. Katsotaan, mitä täällä on. 1. Täällä on 1. Aivan helppo. Täällä on 1. 5. Mut se ei saa enempää. Ei saa se 6. Damn it. Pitäis mennä nyt leijata ekkejä. Kuinka moni niistä lentäisi sitten 1 sivu, 2 sivu. No tuolta me saataisiin rollata kyllä. Ei, kyllä me pelataan tää. Ja pelataan se tuohon. Joo, noin me pelataan se. Eli toukka, sitten 2 saadaan toi, ja, eikö siis toi, ja sitten tuolla kirsikalla saadaan toi. Kyllä, sitten joku muna. Ja se on toi ilman muuta. Red-headed woodpecker. Joo, no se laittoi sinne muna.
damn it, menetettiin siinä 2 pinnaa. Toivottavasti ei vaikuta lopputulokseen. Tätä voi tosiaan pelata Remote Play Togetherina, että jos joku on kiinnostunut, niin pistää tuonne Discordiin hötkyn kötkynit, niin saa saadaan ehkä joskus pelattua. Aha, nyt saatiin. Jollakin on tuolla Scissor's Tale Flycatcher, me saadaan sieltä toukka ilmatteeksi. Kiitos. Hetkinen, mikäs meillä on? Meillä on 2 toukkaa ja... Ei vitsi, meillä ei viljaa. Feederissä on toi. Mikä täällä oli? Me pitäisi saada tuonne veteen porukkaa. Otetaanpa tosta. Otetaan tosta ja... Rirollataan. Sitten otetaan vilja ja... Tota me ei tarvita, kerta sen saa. Käydään katsos vähän mitä täällä on, ettei ihan summis oteta. Tuossa olisi taas 9 pinnan lintu. Sitten täällä olisi tällainen. Mitä? Gain all? Toi on aika hyvä, jos sattuu olen jutut kohillaan. Otetaan nyt toi, aivan sama. Ei. Siis oliks mulla täällä... Niin joo, se kätsää tonne, no meiltä syödytty siitä mitään. Siellä ei ollut mitään ja sit saadaan yksi kirsikka. Näin. Täällä on tosiaan hakattu. Meillä on lautapeliversiona tää ja sitten on siihen se European Expansion. Meillä on hankittu sitä Pacificia sen takia kerta siihen tulee suomennos tässä lähiaikoina. Meillä on se European Expansion englanninkielisenä. Se vähän sekoittaa sitä peliä. Hankala, kun siinä on suomeksi ja englanniksi. Niin. Ei nyt englanti ole mikään ongelma, mutta se sekoittaa vähän peliä. Saatiin sieltä taas toukka jostain. Ja nyt on sitten tiukka paikka. Pelataanko tää tänne? Vai tonne? Saatais kyllä safkaa ihan tolkuttomasti. Pelataan se tähän. Pelataan hänet tähän. Ja juurikin näin. Ja tuolla ei ole mitään. Otetaan toi tosta pois. Ja tuo on vähän huono, mutta tälle mitään abia. Ei ole mitään aktivointiabia. Siinä se on huono, mutta 9 pinnaa, hei. Mitäs täällä on? When activated, gain 1. Vilja from the supply and catch it on this bird. Toi on aika hyvä, mutta tuo menee metsään. Mä tiedän, mä haluttaisin nyt tätä. Toi on aika hyvä. Ei nyt mikään ihmeellinen. Mä en oikein tykkää tostakaan nyt kyllä. Mut otetaan draavi. Ja otetaan 2 draavia. Ja otetaan tuolta. Yes. Okei, korttimylly. Ja okei, tää menee. Tää on muuten hyvä, tää kannattaa pelata heti. Tää on 0 maksava. Joo. Oli itse asiassa aika hyvät draavit. Blind draavit. Sit saisi draavata lisää. No kokeillaan, jos se tulee vielä parempi. Ei tullu. Diskataan tää. All player. No ei me tommosia. Ei me haluta muille apua. Tossa sais kyllä itsellekin, mutta ei haluta sitä. Riittääks meillä safka näihin? Riittää nyt tokikin. 3 rundia tässä vielä. Pitäisi saada nyt me saadaan nämä molemmat tänne. Pelataan nyt. Pelataan toi ekana, toisin se nää tekee jotain. Kiva ääni. Sitten pitää maksaa 1 muna jostain. Tuolta. Lopeta. Ärsyttävä ääni.
Nämä äänet saa pois ja sitten nämä musiikit saa tästä pois ja kaikki saa pois, jos haluaa, mutta mä nyt on pitänyt. Sitten tässä saisin lukemaan nuo, nämä mausteksit täältä, jos haluaa. Englanninkielinen lukija lukee ne, mutta nämä on nyt aika turhia. On näitä kiva lukea tuolta. Okei, sitten pelataan. Sitten pelataan tää. No ei toikaan nyt kovin kivaa. Onks toi sinisorsa? Mikä sorsa toi? Tämähän on ihan suomeskin. Hei, näkeekö sen täältä? Ei näe. Täällä ei näe elina-aluetta. Normaali korttiversio se näkee, tai siis normaali lautaperiversio se näkee näe elina-aluetkin noille. Maksetaan toukalla, meillä ei muuta ole. Sitten vähän munaa kehiin. Sieltä. Ton enempää me nyt ei saada, yksi rundi enää. Mä luulen, että me munitaan tää. Vai onko täällä mitään mielenkiintoista? Ei meidän pakko... Ei kun ei olekaan pakko munia. Mä katsoin, että meidän pakko munia, mutta ei ole. Itse asiassa draavataan tää vimpparundi. Draavataan ja käytetään vähän munia, draavataan vähän lisää. Sitten vähän katsotaan. Me halutaan... Forestiin tulee oleen tarvetta. Tuolta saa suplaista, toi on oikein pistekone. Otetaan se. Tonkin saisi forestiin. Kahdella toukalla, meillä ei ole toukkia kyllä yhtään. Tupla sama on kyllä paha, toi on kyllä aika common juttu. Noilla nopillahan on tietyillä sivuilla on jotakin vähän enemmän. Tai siis niinku esimerkiksi rotta on paljon harvinaisempi kuin toukka. When another player, tää on muuten hyvä, mutta tämä menisi tonne. Otetaan toikin. Tää on tosi kova api. Bowl nesti. Onks meillä noita bowl nestejä? No, sit otetaan summis. Ai että, kun tuli huono. Roll a dice sit. No joo, 6 pinnaa siitä. Sitten tätä saisi veivata. Hetkinen, millä kentällä? Meillä on vesikentällä. Ei me tuota todellakaan veivata. Tää tulee pistelaskun. Skip. Ja... Mitä tää nyt sekoilee? Niin, nyt saisin draavata. Ei, kun mitä mä katoin? Mä katoin nyt jotain ihan ihme. Draavata ilman muuta. Pistetään toi tukiao, pistetään toi pois, missä se nyt on. Mä en ole muuten yhtään katsonut tuon bonusjuttua. Toi pois. Body parts. Onks mulla yhtään semmoista? White breasted. No siinä olisi ehkä yksi. Ai että taas splitattiin kärki. No ei voi mitään, me tehtiin kaikkemme. Sitten lähtee viimeinen rundi. Tää rundi on yleensä sellainen munitusrundi. Mikä tämä on? Aika pahan näköinen. Birdie, California, Condor. Okei. Okay. Nyt pitäisi saada tänne pelattua jotain. Onko meidän feeditilanta, tai siis fooditilanne minkälainen? Heikko. Me ei saada kuin tuo. Tämä olisi... Mikä se oli se yksi, mikä mä katsoin? Tämä olisi kova. Tämä olisi todella kova. Millä me saadaan tää? Hei! Eiku, ei me saada tätä. Ei me saada tätä. Pitää ottaa tuolta vähän. Apua. Mä haluaisin ton abin käyttää. Bird feederissä on toi ainoasta ja tämä vaati ton. Nyt on valintojen vaikeus. Pelataan tää. Antaa... Joo, pelataan tää. Ja kirsikoilla me saadaan niitä tuolta aika paljon, jos me halutaan. Any birdiltä toi. Minkälainen tilanne täällä on? Me saadaan ruoalla 4 munaa. Vitsi tuolla. No, katsotaan. Tää voi olla kyllä tiukka tää loppu.
Jes, toi oli hyvä. Toi oli todella hyvä. Meidän on pakko ottaa ruoka. 4 rundia. Joo, ruokaa, sit me pelataan. Me aloittais kyllä tää mieluummin tuota tehtävää ajatellen, mutta tää on niin hyvä. Itse asiassa ei me saada edes sitä. Saadaanko me täältä? Hei, me saadaan Birdfeederistä. Niin, mutta ne tukataan tonne. Mä haluaisin ruokaa ja tässä tulee tää loppukierroksien tuska. Tota me ei saada pelattua. Tehdään näin. Toi olisi kova. Eiku toihan me saadaan suplaista, mutta toi. Joo, mehän saadaan näin. Okei, joo, tehdään näin. Eli otetaan toi. Joo, me saadaan näin. Toi. Sitten me saadaan suplaista tolle yksi pinna ja sitten me saadaan tuo feederistä. Tämä menee ihan täydellisesti. Ai tässäkin olisi reroll. Olisiko tässäkin saanut rerollat? Take, vilja, otetaan se ja sitten suplaista tonne. Tämä oli täydellinen. Joo, ja nyt me saadaan pelattua tää seuraavalla rundilla tänne. Ainut vaan, että meillä ei ole vieläkään sitä munaa. Perras kuulee. Tää menee nyt vihkoon. Meidän pakko munia. Tonne me ei saada lisää. Okei, munitaan. Ja sitten käytetään ilman muuta tuo. Ja me voidaan käyttää se itse asiassa tosta. Noin, ja metsässä lintuja, no se nyt on sitten ihan sama, mihinkä nää muni. Noin, ja sinne yksi. Oliko niin, että ei siellä ole yhtään? Kaikki on siellä, voi jumaliste. Toi on kyllä toiminut huonosti, toi mun rotta. Hunter, tai tää, mikä tää on, tää tällainen predator-lintu. Okei, nyt on munat. 2 rundia enää. Kumpi ne on enemmän vörtti? Pelata tää. Tässä on 5 pinnaa. Tänne ei voi muuten munia ollenkaan. Tässä saa 5 pinnaa. Ja tosta mä saan niinku 4 pinnaa. Ei, kyllä tää on enemmän vörtti pelata. Pelataan tää. 5 pinnaa, mutta mä menetän 2 pinnaa, kun mä pelaan. Aivan sama. Pelataan se. Siinä meni 2 pinnaa. Mut nyt toivotaan, että tää rupee tuottaa hedelmää. Ei kukaan pelaa leijeiksi. Älä viitti. Hei, kukaan ei pelannut leijeiksi. Hei, nyt. Jes. Mihinkä ne pitää laittaa? Bowlimestiin. No, sinne. Jes. Ja onks tuolla birdfeederi kuinka täynnä? No se on ihan täynnä. Me ei saada taaskaan näitä rottia. Me saatais tuokin. Tonne. Eikö? Saadaan. Mut sit me ei saada munittua ja tää on. Ei, kyllä me nyt munitaan. 3 pinnaa, tosta menetetään 2 pinnaa ja munitaan. Hetkinen, meidän pitää muuten katsoa, että me säästetään se bowl-nesti. Otetaan tohon. Dice outside bird feeder, ei ole taaskaan mitään. Kiva. Ei ole taaskaan mitään. Täällä on muuten Discord-serveri tälle pelille. En ole liittynyt sinne. Sieltä saisi peliseuraa kyllä, mutta mä nyt on tykännyt pelata itsekseni tässä ja harjoitella vähän. Okei. Okay. Nyt saatiin taas
saatiin taas. Ja sinne. Jaha, se oli siinä. Ja taas splitattiin pinnat. Siellä oli jollakin 3-5, 3. Joo. Nyt katsotaan loppupinnat. Linnuista. Ai, aika tasasta. Bonuskorteista. Saatiin 3 siellä näköjään. Me saatiin jotain bodybartseja sinne. Munat. Siinä hävittiin. Target cards. Me hävittiin koko roska. Joku meni pieleen. Täältä saa sitten detailsit, sit täältä saa kaikki hienot systeemit. Mutta tässä oli Wingspan, ei saa veteta, tuon saa arkivoidakin ja kaikkea. Tässä oli Wingspan, mikäli tykkäsitte, klikakkaa peukkua. Jos te haluatte katsoa lisää näitä Wingspaneja, niin pistäkää viestiä. Ja jos haluatte tosiaan tulla pelaamaan joskus, mä en osaa kyllä yhtään luvata, koska mun aika on hyvin rajallinen, niin laittakaa ton Discoon viestiä ja näin poispäin. Kiitoksia, kun katsoitte, se on moro.